Veetu Vuori kohtaa olympiatason urheilijan Elmo Lakan. Kumpi vie voiton? Tässä kisassa nopeus ratkaisee ja häviäjälle, sillä on luvassa kirsikoilla höystetty sillipirtelö. Kisa on yksinkertainen. Se kerää nopeammin 5 erilaista pirkkatuotetta voittaa. Kommentoi alle, oot sä Team Veetu vai Team Elmo? Tulista tai kalaisaa ehkä. Kiire on valtava. Mistähän se Veetu tykkäisi? Tai siis ei tykkää. Pavut. Oh yeah. Varmasti voitan tän. Morillinen on makiaa tuotetta. Hiki tuli. Veetu, mulla on sulle vain yksi sana. Blenderi. Hyvää ruokahalua, Veetu. Juoma näyttää aika pelottavalta. Tosi hyvää. Kommentoi millä aineksilla tehdään seuraavaksi piirtelö ja oot mukana lippujen arvonnassa. Lisätiedot alta. Onko tätä pakko jo loppuun?